keskiä hän käy. Arvois vielä! Thank you.
Tavallaan, että sitten lähdetään.
Thank you.
Ah!
camera costa, che la vedo per la misuranza che ha trovato. Hello.
Thank you.
aamulla jakso 2. Sä oot varmaan vaihtanut sen kakkosen väärään paikkaan silloin, kun tuli se yksi juoksu. Vesa soitti tuolta. Vesa ei pysy kärryillä, kun me lähdetään. Sisäinen valvonta. Thank you.
9-9 siis. Thank you.
kuulu tuohon kantoon. Kamikaita! Varaa!
Tuolla takana jossa. Hauhelma,
Mä käyn sulle.
Thank you.
Ai, ai.